Hei ja tervetuloa pitkästä aikaa Storytimen pariin. Tällä kertaa tarkoituksena olisi esitellä vuosien saatossa mun tallissa asuneita keppareita. Mulla on onneksi aika hyvin säilynyt kuvat varmaan lähestulkoon kaikista hepoista ja useimmista on vielä joitain tietojakin tallessa. Mä löysin noista niin kuin kaikkein vanhimmista hepoista tollasen kepparivihon, joissa on melkein kaikista niistä kuva ja sitten niiden tiedot, eli kaikki rodut, sukupuolet, luonnetta tällaista. Tuossa vihossa on myös muun muassa tallin historiaa kirjoitettuna ja sitten niin kuin tällaiset NS-tallisäännöt ja sitten sieltä löytyy liikutuslistoja ja muuta tällaista. Mä laitan tähän taustalle nyt vähän videoklippiä siitä vihosta. Ja tää oli siis aikaa ennen kuin oli mitään niin kuin nettisivuja tai kotisivuja niin kuin käppäritalleille. Ja oikeastaan niin kuin sosiaalista mediaa ei vielä silloin ollut, jossa tosiaan nykyään sitten jaetaan nämä ja on kaikki heppojen tiedot esimerkiksi justiin kotisivuilla tai Instagramissa. Jotta ennen niin kun kaikki tieto oli periaatteessa käsin kirjoitettuna noissa tollasissa tallivihoissa, joita aika usealla keppariharrastajallakin oli. Ja mä en tiedä vielä, että tuleeko tästä useampia sellainen sarja. Todennäköisesti, jotta en tuu saamaan kaikkia about 130 kepparia mahdutettua tähän yhteen videoon. Eli joo, laskeskelin tuossa, että mulla on vuosien varrella ollut yhteensä ainakin sen 130 keppihevosta. Ja nämä on siis ne, joista mulla on kuvat tallella tai joku muistikuva. Joitain yksilöitä saattaa olla sellaisia, joita mä en niin kuin muista ollenkaan, eikä niistä ole sitten kuviakaan jäljellä. Mutta en usko, että niitä on hirveän montaa. Aloitetaan tosiaan vuosista 2000-2005. Käydään tosiaan vähän läpi noita heppoja, mitä mulla on ollut. Mä oon tosiaan tänä vuonna täyttänyt 24 vuotta ja ensimmäisen kepparin mä sain suunnilleen tuolloin 1-vuotiaana, eli vuosi oli 2000. Ja se oli tällainen puukeppari, jonka nimi oli ainakin jossain kohtaa Picasso, ja sen jälkeen se oli aika pitkään Candy Sweetie, eli Candy. Mä tosiaan koitan jokaisesta heposta laittaa vähintään kuvia tähän taustalle, ja sitten jos mulla sattuu olemaan videoitakin kyseisistä hepoista, niin laitan myös videota. Candy ei kuitenkaan ollut se keppari, mistä niin kun itse mun keppariharrastus alkoi, koska tuossa 2004 vuonna mä sain 5-vuotislahjaksi kaverilta tuon mun ekan kaupan kepparin Vichanin eli Vikin. Ja ennen kuin näitä hienompia kangasheppoja oli oikeastaan edes kunnolla olemassa, niin Vikki oli niinku se mun päähevonen. Mutta siis mä perustin kepparitallin ekaa kertaa 2005 vuonna. Ja sitten Vikin jälkeen tuli aika pian muitakin kaupan keppareita. Muun muassa tällainen Doratio eli Dodo, joka oli oikeastaan, en muista oliko se kokonaan vai puoliksi mun veljen keppiheppa aika pitkään. Sitten oli valkoinen Cascade eli Kas tai Gus, en muista miten se nyt äänettiin. Ja sitten tuli Samba Carnival eli Samba. Tässä välissä tein myös sitten muutamia sukkakeppareita, ja kyllä en tehnyt niitä villasukista, kuten ehkä yleensä sukkakepparit tehtiin, vaan ihan normaalista pikkusukista. Näitä tällaisia alkuajan sukkaheppoja oli Zebra, Meteorit, Sivako ja Salmiakki tässä kohtaa. Muutamat näistä mun sukkakeppareista muuten oli alun perin ihan tällaisia siis lattiaharjoja, muun muassa tämä Sivako oli ton näköinen harja ennen, ja sitten mä vaan tein siihen kangaspäällisen, eli tää on edelleen, tuolla sisässä on se harja, mutta tein siihen tällaisen tai siis sukkapäällisen. Ja oli siinä nyt tollanen kangaslaikku myös, mutta tollanen sukkaheppa tosiaan tehtynä lattiaharjasta. Ja sitten täällä on tää Meteori samaten oli toinen harjasta tehty heppa. Ei, se oli tällainen ruskea, kellertävä ja sitten siitä tuli ton näköinen, kun tein siihen sukkapäällisen. Tuolloin mun äiti alkoi sitten pitää mulle ja muutamille kavereille heppakerhoa, jossa siis käytiin läpi niin kuin kaikkia hevosiin ja hevosen hoitoon liittyvää. Käytiin ratsastamassa oikeilla hepoilla ja sitten tietysti ratsastettiin myös keppareilla. Muistan, kun harjoiteltiin niin kuin eri kouluratsastusteitä ja liikkeitä keppihevosilla ja sitten kyllähän me pidettiin joku leikkimieliset kisatkin siinä. Ja muun muassa naamiaiset, muistaakseni olisiko vappua varten varmaan tuohon aikaan. Vähän kaikkea tuollaista niin kuin oheistoimintaa keppareiden kanssa sen heppakerhon ohella silloin. Sitten siirrytään 2006-2010 vuosiin, jotka jatkuu aika samanlaisina kuin mun noin harrastuksen alkuvuodet. Siinä tuli muutamia uusia kaupan keppareita, Omar, Sonador, Hilaria ja Contessa. Äiti löysi jostain heppalehdestä, olisiko ollut tyli heppahullu, niin ohje kudoton keppihevosen tekemiseen, joten äiti kutoi mulle sitten 2 kepparia. Justiin tämän Kristallin, joka oli Omarin emä, ja sitten Starshinen. Itse asiassa mulla oli toi Starshine ollut jo aikaisemmin. Se oli sellainen pieni lasten lattiaharja, jossa oli muistaakseni siniset pystyharjakset. Niin mä kuvittelin, että se oli niinku sellainen varsa mulla. Hei, mähän löysin siitä alkuperäisestä Starshineista kuvan. Eli tässä mun kepparivihon kannessa on näköjään ainakin 1 kuva. Katsotaan, että onko täällä toista kuvaa siitä. Ja tietysti tämä Starshine oli inspiroitunut samannimisestä pelisarjasta.
yhdestä hevosesta, joka tosiaan on Starshine Legacyssa ja vielä nykypäivän Star Stable Onlineissakin. Ja olipa mulla noihin aikoihin myös yksi pahvista tehty vuonis, jonka nimi oli Daisy. Eli siis se oli ihan pahvista tehty, mä piirsin sille silmät ja olisiko, että tein sieraimetkin ja sitten harjan. Tein sitten tosiaan tälle Daisylle myöhemmin kangaspäällisen. Mutta varsinaisesti Daisy ei kuitenkaan ollut se ensimmäinen kangasheppä, jonka mä tein, vaan sitä ennen oli Teddy. Ihan alun perin Teddy tehtiin sillä, että me soviteltiin äidin kanssa tolle mun alkuperäiselle kaupankeppari Vikin päälle niin erilaisia kangaspaloja ja jotenkin sitten ommeltiin niistä tollanen aika muodoton, kalloton pitkula. Vähän jotain muotoa yritettiin justiin tämän kaupankepparin päälle niin kuin hahmotella ja leikata. Ja tosiaan mä tein sitten tästä Tedistä vielä myöhemmin vähän parannellun, ehkä hieman paremman näköisen version, eli tein sille muun muassa vähän kaulaa. Sitten tietysti tossakin välissä tuli lisää näitä sukkakeppareita, muun muassa Rose Prior, Silver Button eli nappi, sitten Shakira's Last Hope eli Hope, joka oli muistaakseni tällainen niin sanottu rescue-varsa, ja sitten oli myös tämä Zebra. En yhtään muista, että oliko sillä jotain oikeaa tai parempaa nimeä, mutta Zebrana mä sen muistan. Ja täältähän löytyy ton toisen sukkasebran tiedot, eli sen nimi oli näköjään Memory for Love eli Mese. Tarkkaa vuosilukua mä en muista, että milloin mä ostin sitten ensimmäiset kepparit toisilta harrastajilta. Ensimmäisiä ostoksia oli tosiaan tällainen kangasheppa tuiske, ja sen mukana tuli ainakin sukkakeppari Safiiri, ja tää oli sen villasukasta tehty heppa. Seuraavana oli Primus. En muista, että tuliko se samassa erässä kuin nämä kaksi edellistä, vai ostinko sen eri henkilöltä. Mutta kuitenkin kangashepat oli tuolloin aika niin kuin yksinkertaisia, ja about kaikki niistä oli kaksipalaisia, eli niillä ei silloin ollut suutakaan. Noihin aikoihin mä pidin sitten jonkun verran tunteja mun veljelle ja kavereille. Me tuossa taannoin muisteltiin veljen kanssa, että meillä oli joku sellainen niin kuin tasovihko, johon kerättiin aina tietyn mittaisesta ratsastustunnista joko pronssi, hopea tai kultamerkin. Ja ihan veli nyt ihan hirveän innostunut siitä loppupeleissä ollut, mutta jotenkin mä sain aina sen mukaan siihen hommaan. Verrattuna mun harrastuksen alkuvuosiin, niin aloin tuolloin ratsastamaan aika paljon aktiivisemmin. Ja jossain kohtaa sitten tuli lisää ostoheppaa, tällainen tosi pieni heppa Kesän ruhtinas eli Rukke. Tällä muistaakseni oli jo jonkin sortin suu, vaikka eihän se hirveän hyvin toiminut. Sitten oli Misti, joka oli jo vähän paremman näköinen heppa. Tämä oli muistaakseni ihan kolmipalainen suullinen jo. Ja sitten tuli samalta myyjältä 3 heppaa, niin siltä tuli tällainen ruskea, josta mä tein myöhemmin sitten Captain Hookin, eli purin tämän osiksi ja tein uuden hepan. Mä en muista, että oliko tällä ruskealla edes nimeä tolloin. Sitten oli myös toi pilkullinen Belletsa, ja tämän mustan nimi taisi olla joku Parok Ecuador, ja myöhemmin tein sitten siitä Nourneen. Eli tässä kohtaa tosiaan alkoi olemaan jo vähän enemmän noita kolmipalaisia heppoja, ja niillä tosiaan rupesi olemaan jo suu. Muita ostoksia tässä kohtaa oli Sweetie, josta myöhemmin tein Griban. Ainut mun tallissa asunut Aasi Bouncy. Sitten oli mun pitkäaikainen suosikki Black Beauty. Ja sitten tällainen, josta en oikein ikinä tykännyt. Se nyt ei ollut ihan hirveän hyvän näköinen. Muistaakseni tuli kaupan päällisenä, kun ostin joitain muita heppaa tyylin Griban. Olisiko tämän nimi ollut joku Tarantula tai joku vastaava. Ja sitten myöhemmin tästäkin on tehnyt Royal Dancerin. Päätetään tämä video nyt. Muistaakseni viimeisen hevosen jako tuli tosiaan mulle ennen 2010 vuotta tai 2010 vuoden aikana. Ja se oli tämä Michelin, joka oli mulle aika tärkeä keppari useamman vuoden ajan. Ja Michelin tosiaan oli jo aika hieno keppari, etenkin niin kuin tuohon aikaan, verrattuna, että minkä näköisiä keppareita silloin oli. Se on tosiaan yksi niistä keppareista, joka oli aikanaan mulle se niin sanottu päähevonen. Mutta siinä oli nyt tällä kertaa kaikki hepat tähän ykkösosaan. Ehdottomasti teen useamman osan, että teette aivan kyllästä näiden vanhojen kuvien ja videoiden katselemiseen. Seuraavan osaan tulee jo vähän parempaa ja parempilaatuista materiaalia, koska tosiaan 2010 jälkeen alkoi olla jo huomattavasti parempia puhelimia ja muistan, että meillekin tuli silloin digikamera, eli myös noita videoklippejä tulee olemaan sitten seuraavilla videoilla hieman enemmän, jottei teidän tarvitse vaan noita vanhoja kuvia tuijotella. Kommentoikaa ihmeessä, oliko tämä yhtään mielenkiintoinen video, ja kommentoikaa myös, että millainen oli teidän ihkaensimmäinen keppihevonen, ja muistatteko, että minä vuonna saitte sen. Muista myös tykätä videosta ja tilata mun kanava. Ja näillä puheilla kiitos katsomisesta ja seuraavaan videoon. Moi moi!